Tervetuloa kanavalle. Käsitellään tässä tietyllä tavalla ajankohtaista asiaa, koska kompostointiastioitahan on monilla pihoilla sekä taloyhtiöissä että omakotitaloissa, niin on meilläkin. Tämmöinen EU-hullu asetus, että pihallesi voi tulla kesällä kompostitarkastaja. Tämä on jotenkin aivan käsittämätöntä hommaa, ihan niin kuin ihmiset ei osaisi kompostoida. Eikä tässä sinällään ole kummallista. Varmaan nämä menisi muuten hyvin, mutta täällä on tämmöiset hullut asetukset. Ja sitten sen lisäksi niin vielä, että jos sulla ei ole esimerkiksi lämpökompostoria, niin sen jälkeen tulee huomautus. En tiedä, mitä kaikkea sitten tapahtuu, mutta täällä sanotaan, että sellaisista on tehty huomautuksia jo, näitä on tehty näitä esitarkastuksia ja muuta semmoista. Mä en ymmärrä tätä en alkuunkaan. En sitten kerta kaikkiaan ymmärrä. Täällä on ollut aikaisemmin ja tänäänkin ilmestynyt YouTubeen muutama yksi kappale tämmöinen samanlainen video tästä asiasta paheksuen asiaa. Ja minä paheksun sitä myöskin. Mä en kerta kaikkiaan ymmärrä, onko sitten niin, että mun pitäisi nyt, tai kannattaisi varmaan lopettaa kompostointi kokonaan, eli toisin sanoen pistää sekajätteeseen kaikki, kun nyt on valtavasti mennyt kompostoitu siellä ilman mitään rottaongelmia ja muita semmoisia. Eristystä ei ole, mutta ei sitä talvella sinällään tarvita, koska se täyttyy sinne ja keväällä se alkaa muhiutua siellä. Sitten se on jäässä talven aikana ja ei tee yhtään minkäänlaisia ympäristöhaittoja, mutta ympäristöhaitta tulee siitä, jos me ruvetaan kärräämään kaikki meidän kotitalousjätteet roskiin. Ihan käsittämätöntä. Mitäs sitten, kun mä kasaan lehtiä, niin täytyykö sekin käsitellä jotenkin, pistää lämpökomposteliin, kun se menee semmoisella vanhanaikaisella menetelmällä, että sinne vaan lehtien päälle multaa ja se pikkuhiljaa siellä muhiutuu ihan kunnolliseksi ja siellä on pelkkää lehteä. En tiedä, en ole katsonut tätä järjetöntä säännöstä, että sisältääkö se semmoisetkin, vaan onko se vaan nämä astiat, mitä on käytössä. Tämä on ihan käsittämätön juttu. En voi ymmärtää. Kommentoikaa alle, onko teillä käynyt kompostitarkastaja ja mitä te sanotte kompostitarkastaja, kun semmoinen ilmestyy teidän pihalle. Vai ajatteko pois? Ja palataan asioihin. Kiitoksia kaikille katsojille. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommenttia päälle. Moi. Are you listening? Damn.